No näkyy. No terve, mä oon Helminen Jyrki, numero 266. Pyrkimässä eduskuntaa. Nyt laitetaan aiheita. Työllisyys ensinnäkin. Kupikurssit 9 euroa päivä. Niillä ei perhettä rakenna nuori mies eikä nuori nainen. Hallitus kun puhuu kovasti, että syntyvyys pitäisi lisää. Ja millä se lisääntyy näillä rahoilla, kun ei pysty perhettä elämään? Lapsetkin tarvii harrastuksia. Entäs seniorit, pieneläkeläiset? Niitäkin pitäisi elää. Eihän näillä verotushommilla pärjää millään. Ja pakolaisia muka valehtelee eduskunta, tarvitaan. Työvoimapula tulee. Mikä työvoimapula? Meillä on varmaan 700 työtöntä nytkin. Ettei niitä pakolaisia ainakaan tarvitse työtä tekemään. Ja siksi toiseksi mehän kuulutaan EU-hun, vapaa työvoiman liikkuminen. Niin sieltä tulee lukutaidollista ja kielitaitoista porukkaa, ammattimiestä ja naista, jos täällä joskus on töitä tarjolla. Siinä on yksi. Ja palkalla pystyy elämään ja perheensä elämään. Ja tämähän on ihan ihme touhu, että vielä vanelletaan tällä lailla. Ei meidän rahat riitä tämmöiseen. Ja EU-maksuja voi vähentää. Miksi me elätetään meidän veroeuroilla koko Eurooppaa, näin pieni maa? Eihän se nyt käy kellekään. Tämähän on ihan ihme touhu. Ja pieneläkeläiset kanssa. Täytyy miettiä. Nyt täytyy kaikkien ajatella, mitä äänestää. Ei toimi tällä lailla, että siellä kultalusikka suussa ihmiset päättää meidän asiaa. Ja ministeritkään uskalla päättää yhtään mitään. Niinkin helppo asia. Viestintäministerillä kun TV-lupa 175 piti maksaa, niin toinen sanoi, ei hän uskalla tehdä mitään, kun sedät tappelee siellä. Kellä täällä yleensä on päätösvalta, jos ei ministerillä? Ministerin pitäisi vetää puhe ja peli poikki ja sanoa, että se maksaa nyt tämän päivän. Tää on ihan ihme, siellä kukaan uskalla päättää mitään. Ja avoimuudesta ne puhuu kovasti ja itse ne on viemässä kabineteissa. Meitä EU tuplataan nämä takausrahat sun muut. Eihän se nyt luulisi käyvän kellekään, että täällä nyt ruvetaan pitää omista välillä huolta. Mutta ei nyt äänestäjät, teidän täytyy funtsaa vähän mitä tehdä ja ketä äänestätte. Sen takia ne julkimohenkilöitä sun muita sinne haaliin puolueisiin, kun niille on helppo sanoa, että tänään meillä äänestetään kyllä ja huomenna ei. Mun puolesta puoluetuetkin vois lakkauttaa. Miksi me pyöritetään tuommoista paskaa veroeurolla, kun ne kuitenkin säätiöiden kautta kusettaa nekin rahaa. Panee omaa tilinsä ja ei mitään muuta tee kuin levetää omaa pussinsa. Ja nää nuorisoakin, kun ne meinaa nyt laittaa kaikki töihin. Entäs 55-vuotiaat sun muut, kun eihän meille edes töitä tarjota. Ja mitä iloa nuorillekin on se puoli vuotta tehdä 9 euroa päivä töitä. Ei se perhettä sillä perusta, eikä syntyvyys varmaan lisää. Eihän täällä kukaan kohta nussi ollenkaan, kun ei pysty lapsia edes elämään.